jep, nyt me testaillaan taas tällaista. Minkä makusta olisi tämmönen juoma? Aina taas pidettä puheitta. Testaileen tällaista, oho. No niin, testaileen sitten. Eli joo. Aina taas testaileen pihemmittä puhetta, mitä maistuu. Niin. Nyt aletaan maistellaan sun. Tässä on semmonen, sanotaan, että tässä on batterin energiajuoma. Tässä maistuu semmonen batteria energiajuoma. On semmonen aika raikas maku. Ja sitten hyvä lonkeron maku. Ei oo paha lonkero, tosi hyvä. Maistaa siihen. On tosi kyllä hyvä, on tosi kyllä. Raikkaan makuinen energia ja maistuu semmoselle batterin makuinen energia. Ja tää lonkeron makukin on kohdallaan tässä. Eli 5/5, ehdottomasti. Lonkeroki on tää, ronkeloki on tässä kohdallaan, makut ja molemmat makut on kohdallaan. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.